No niin. Laitettepas tuosta tuossa niin kameran siihen ja otetaan vähän iltarupaattelua tuossa. Herkitettelhän kyllä. Joo, nyt on käänty tosiaan siellä matkuksessa ja tämmösen karva lätsähän minä sieltä nyt ostin. Hyvää talavis. Mä oon niin lämmin, niin lämmin ja mukava, niin kylläpä passoo heiluun. Jotta vuotta tätä tullut ostettua ja mitäs muuta. Tähän juukesiin ja kaikkea tuommoista paskaa. Melko iso paikka se matkus on, että onhan siellä liikkeitä ihan helvetisti. Ikeassa ei kyllä tullut käyty, että se on semmonen helvetti ja minä sinne haluan kiertelemään. Silloin tälle on hyvä käyvä sillä ostoksilla. Tietenkin lapset oli mukana, niin sai vähän juosta siellä ristirasti. Ne on pikkupojat, niin ne on niin vilikkaita, että ne kyllä äkkiä häviää, jos silmä välittää. Minä en ole muuten Ikeassa ikinä edes käynyt. Joten niin on semmonen, että se on semmonen helvetti kierretten läpi koko paska. Minä en tiedä pitteekö se paikassa, kun minä kuulin, että se on kuulemma se Ikea semmonen, että se, pystyy niinku kiertymään yhteen suuntaan. Että sitä ei pysty niinku mukaan, minä olen kuullut niin, että sitä ei pysty niinku keskeltä kaappoa niinku oikaisemmaan. Vaan se on joku reitti, joka kulukko, pitääkö ne paikkos. Vittu, mä näkään tuo jäsen, kun saa tänne 5 kilometrin halin joutua läpi, kyllä mä etten pääse oikaisemmaan mistään. Niin silloin ei kyllä ainakaan mene saada. Mutta ei, kat siinä. Semmonen reissu tuli tehtyä. Kyllä sillä jo, että tuli juttu sullekin ihmisiä. Kävin sinne rupaattelemassa ja ei sinne mitään. Ei se häirihä sen kummoisemmin, että vähän rupaatteli sinne ja jatkoi matkaa. Joo, mutta mitäs ihmiset te olette tehneet? Oletteko te olleet tänään humalassa? Tänään on lauantai ja kaikki juopi vittu viinaa. Saanaka ei kerennyt perkele, kun mä näytäkäs me otapas lähettiin, sinne lähettiin. Siinä 11 kieppetä, olisiko ollut 11, puoli 12. Tultiin sitten takaisin, niin tuossa, olisiko tunti, monetakohan me nyt tultiin. Mitä vittu, minä sekoilen taas, otahan nyt. Joskus 5 jälkeen tullut. Koko päivähän siellä meni. Saatana. Sitten syömässä käyttiin, siellä käyttiin syömässä. Se on kumma, kun siellä joku 2 saatana pizzapaikka ja sitten joku vitu. Mikä se on se sämpylä paikka? Ja mikä se on se, missä ne myyvät niitä sämpylöitä vittu? Niin 2 ruokaa, noin iso kauppakeskus ja sitten joku 2 paikkaa, missä pystyy syömään. Sitten vitumuset jonot saat. Kaikki on siellä. Mutta ei sinne mitään. Ei mulla tämän kummasta päivitystä tähän iltaan. Mutta jatkamme ehkä huomenna. Sitten. No en minä tiedä huomennakaan. En ole varma huomennakaan. Tulee viiluttua oikein. Saattaa nussiinsa mennä huomenna. Sua nähdä. Mutta katsellaan. Ihmetellään. Mitä siitä tulee? Lopetellaan video tähän ja no nyt ei tullut kuin 4 minuuttia. Se on hyvä. Ei sen enempää tänään. Hei hei kaikille. Hei hei. Hyvää loppuiltaa.